missä mennään ja mitä on tulossa seuraavaksi? Nämä ovat kysymyksiä, joihin itävaltalaissyntyinen kosketinsoittaja Joe Zawinul joutuu jatkuvasti vastaamaan. Zawinul onkin erittäin merkittävä musiikillinen vaikuttaja ja sähköisen soitanon kehittäjä, joka loi aikoinaan maagisia sointivärejä muun muassa Miles Davisin legendaarisella Witch's Brew-albumilla. Zawinul oli Weather Report-yhtyeen johtohahmona vuosikaudet näyttämässä sähköisen jatsin kehitykselle suuntaa. Kuuntele tämän nykyisen bändini tuoretta levyä, niin tiedät minne musiikki on menossa, hän toteaa vaatimattomasti. Porin Zawinul toi vahvan ryhmän, joka paikoitellen yltyi hyviin yksilösuorituksiin, mutta ei mielestäni aina oikein löytänyt yhteistä säveltä. Hommaa vietiin eteenpäin paljolti jamipohjalla. Katsotaan mitä tapahtuu ja miten lähtee kulkemaan. Syndikaatin konsertti koostui kokonaisuudessaan varsin sekalaisista elementeistä. Se oli aikamoista euro-afrikkalais-amerikkalais-orientaalista mikstuuraa vahvasti sähköllä höystettynä. Lieköhän syntymässä jonkinlainen universaalisen musiikin vaihe? Thank you.
That's it. Play it, Monk. I may not know a lot about music, but I like the way you play. You know, some folks don't know nothing about music. Like this one buddy of mine, that squarehead, no hearing, mail carrying, used to be a saxophone player, had the nerve. He had the nerve to say to me, "You know, Thelonious Monk's playing is incorrect." Incorrect. If that's incorrect, I guess some folks say more in a few incorrect moments than most people say their whole correct lives. Wait, Mom. Thank you.
overview of different styles and rhythms and sounds. How did you create this kind of program? On what basis? Basically, to entertain people. People coming out here in the winter to spend their money, to spend their time. They should have a good time. We want to have a good time, and we do have a good time. So it works together very well. Did you find that the time is somehow ripe for this sort of combination of everything? Well, the feedback I get from the audience is correct. And we just been in Italy and been in Holland, and it was very correct. And we did an American tour, it was very correct. So I assume it is okay. A couple of years ago in Helsinki, your band was maybe a bit more experimental, may I say so. What is next? Who knows? We very experimental, but in another way, you know? Mm-hmm. There's a lot of improvisation, a lot of things we play. People don't know what it is, because we're fresh. We're only old 1 month, you know? I see. But we'll see what's happening.
playing a little train ride at night, if you know what I mean. Thank you.
Thank you.